Apien väsymätön työryhmä on jälleen tehnyt likaista myyräntyötään. Kierrettyämme kaupungin saastaisimpia rotanloukkoja sekä viimeistä piirtoa myöten korruptoituneita piirejä olemme saaneet haltuumme erittäin raskauttavaa aineistoa koulustamme. Kirjallista materiaalia ja joitakin videonauhoja. En mä millään pahalla. Se oli vaan sellaista häpätsäppiä. Joo, Joo, se on ihan turha ruveta mulle kuittailemaan mistään viiksistä missään kokeessa. Mä tiedän, että mulla on ne viikset, mä oon tosi ylpeä siitä. Meikälä vaan sattuu ole semmonen jätkä. Jälleen kuluvana vuonna skandaali on koetellut koulumme. Eräs Ruotsin lehtori on jäänyt kiinni aineista. Tarkemmin sanoen niiden tarkastamisesta. Kyltymättömässä tarkastushalussaan Hannu Riihelä on tarkastanut lukemattomia ylimääräisiä aineita. Ja kuten tiedämme, ylimääräinen työ tuottaa myös ylimääräisiä tuloja. Hannu Riihelän viime vuoden palkka onkin noussut huimaaviin lukemiin. Ja voimme vain arvailla, kuinka korkeaksi hänen tämän vuoden tulonsa nousevat. Hänen kun puhutaan tarkastavan myös niitä äidinkielen aineita, joiden tarkastaminen viime aikoina on ollut melko vaivalloista. Seuraavassa haastattelemme Hannu Riihelää tästä aiheesta. Hän ei halua asialle julkisuutta. Hänen identiteettiään suojellaksemme olemme kuvanneet häntä WC-oven läpi. Ja haastattelussa hänen ääntään ei ole yritettykään muuttaa. Se on ihan oikeasti sellainen. No Hannu, oletko siellä? Joo, olen mä täällä. Hannu Riihelä, kuinka voit puolustautua? Eikö tämän laajuinen aineiden käyttö omiin nautintotarkoitukseen ole vähintäänkin hälyttävä ja moraalitonta, varsinkin kun se tapahtuu opettajien taholla? No joo, ei tää mun mielestä niin kovin vakava asia ole silleen tää aineet, että näähän on ihan niinku niitä ei vaan niinku yhteiskunnassa hyväksytty silleen niin, että esimerkiksi tämmöiset yhteiskunnassa hyväksytyt nautintotavat, niinku sanakokeet, niin ne on mun mielestä paljon vakavampia. Jos niinku ne olisi keksitty nyt, niin nehän kiellettäisiin välittömästi. Ei mun ole mikään pakko niitä aineita tarkistaa, mutta mä voin lopettaa se milloin tahansa, mutta ei mikään pakko. Oho, nyt ne kuvaa mua. Nyt pitää olla kiltti. Just noin. Paina sitä enterin siellä. Äläkä ota sen hiirtä! No, kuunnellaanpas nyt tästä uusi Saksan kappale. Ja samalla voisitte tehdä tällaisen tiivistelmän tästä aiheesta vaikkapa tolle paperille ja sitten aineen kirjoittaa samaan aikaan siinä vieressä, kun ehditte. Teillä on aikaa nyt kuunnella paljon. Täällä siinä rupee. Ei, tää on ihan paska. Varmaan mitä. Se on ihan anarkia! Mitä? Ai anarkiaksi te haluatte? Tässä on teillä anarkia! Yeah! Alkaa mennä pieleen. 4, väärin. Sitten 4 pinnaa. Joo, se on 6,5 tää numero. Siitä ei, vaikka hyvitettäisiin tuosta kuuntelut, niin se on se 6,5. Tämä on niin kuin jotenkin, haittaisiko sua, kun se nyt välillä käytiin häirittämään? Kyllä, vähän se kemppa ainakin kävi sen kerran. Ja... Kiitti sulle. Meillä on tänään tätä ihmisen biologiaa. Otetaanpas tämä kalvo tänne esiin. Oho, onpa se epätarkka. Tarkennetaan vähän se. Oho, se on Riitta.
Nyt kyllä peitet ainakin alaosa. Tää on tää yksi homma, mitä me ei saada näyttää sen näky äsken. Olemme päättäneet ryhtyä tutkimaan koulussamme ilmeneviä paranormaaleja ilmiöitä. Aika versus Husar, titanien taistelu. Koejärjestely on seuraava. Minä menen luokkaan sekuntikellon kanssa. Ulkona mitataan 5 minuutin ajanjakso. Luokassa käynnistetään sekuntikello. Katsotaan, kuinka kauan aikaa on mennyt. Koe alkaa. Viisi minuuttia on kulunut. Nyt.